Hyvää huomenta. Mä olin viime viikolla tuolla Nordic Business Forumissa, missä oli paljon amerikkalaisia ammattipuhuja ja näinä huudatti yleensä. Hyvää huomenta. Mutta mä lopetan tämän kiusaamisen tähän. Selvinpäin ja näin aamutuimaan, niin menee ehkä vähän jäykistelyksi. Tervetuloa Granlundin perinteiseen, näin voisi sanoa, seminaariin. Taitaa olla mun laskujen mukaan 6. kerta, kun tällaista järjestetään. Jos joku tietää paremmin, niin voi huudella. Itse olen osallistunut 6 kertaa. Onkohan täällä muita, jotka olisivat olleet näin monta kertaa paikalla, muita kuin granlundilaisia? No, ei hirveästi käsi nouse, mutta sekin on pelkästään positiivista, että porukka aina vähän vaihtuu aiheen mukaan. Ja mä oon muuten Pekka Metsi, tämän Granlundin emoyhtiön toimari. Tänään meillä on aiheena Smart Wellbeing. Amerikkalainen nimi. Ehkä me ajateltiin niin, että amerikan kieli kuulostaa vähän seksikkäämältä tällaisen seminaarin nimessä. Mutta ihan muutama asia johdatusaiheeseen, eli tämä hyvinvointi. Itse Granlundilla pohdiskeltiin sitä ainakin jollain tasolla syvällisestikin, kun mietittiin tuossa strategioitamme muutama vuosi sitten ja mietittiin, että oikeasti Granlundin sellainen missio, olemassaolon edellytys, niin mikä se oikein on. Ja ajatuskulku meni suurin piirtein niin, että pääosin näitä rakennuksia tehdään kuitenkin ihmisiä varten. Ihmiset viettää merkittävän osan ajastaan niissä sisätiloissa. Teknologia, mitä me suunnitellaan, konsultoidaan kiinteistöjä, tehdään softia, millä ylläpidetään tehokkaasti kiinteistöjä, niin kuitenkin ehkä se ylevä tavoite siellä, että jos pystymme lisäämään ja vaikuttamaan siihen ihmisten hyvinvointiin rakennetussa ympäristössä, niin sehän olisi erittäin hieno asia. Ja niinpä me omaksi missioksemme laitettiin tämä hyvinvointia rakennetussa ympäristössä. No smart, älykkyys. Toivottavasti sitä on meille suotu. Meille kaikillehan sitä on ehdottomasti suotu ja siitä tänään puhutaankin. Mutta vakavasti ottaen, niin uskomme kyllä Granlundilla niin, että meillä ei ole mitään muuta vaihtoehtoja kuin sekä tämä meidän toimialan lopputuote, joka ehkä näkyy tuolla oikeassa ylänurkassa, eli se tila, rakennus, joka palvelee sitä käyttäjää, teknologia siihen tilaan liittyen, rakennukseen liittyen, palvelut siihen liittyen, niin kyllä meillä vielä huomattavan paljon enemmän pitää tällaista älykkyyttä ja älyteknologiaa saada sinne hyödyntämään nimenomaan sitä tilan loppukäyttäjää. Ja tämä me yritetään Granlundilla pitää mielessä, vaikka ehkä ihan kaikessa tekemisessä se tuntuu olevan vähän kaukana, tai joskus kaukanakin, mutta kun se pitää tuolla takaraivossa mielessä, niin on varmaa, että toiminta kehittyy ikään kuin oikeaan suuntaan. Tänään puhutaan paljon tekoälystä ja koneoppimisesta. Me ollaan sitä vakavamielisesti, näin voisi sanoa, Granlundilla kehitetty ja selvitetty viimeisen 2 vuoden aikana. Ja tietysti nythän se on niin kuin vähän kaikkien huulilla. Tuntuu, että tänä päivänä, kun meillä on some, niin tällaiset uudet asiat leviää ainakin keskusteluun hyvin nopeasti, mikä on tietysti hienoa. Tietysti keskustelu on tärkeää ja spekulointi ja viisastelu on tärkeää, mutta sitten, että kuka oikeasti tekee, kuka saa siitä uutta bisnestä ja uutta toimintaa aikaan, niin se on tietysti ehkä vielä tärkeämpää. Meitä ajatellaan niin, että ei enää tarvitse kysyä, että tuleeko nämä uudet teknologiat vaikuttamaan meidän tulevaisuuteemme, vaan kysymyshän on enemmän siitä, että kuinka radikaalisti ja millä aikataululla. Itse ajattelen niin, että jos katsoo, tulevaisuuden ennustaminen on tietysti aika vaikeaa, mikä tekee tietysti tästä elämästä hyvin mielenkiintoista, mutta itse ajattelen niin, että ehkä tässä kiinteistöjohtamisessa, ylläpidossa, niin kuin konsultit usein sanoo, tällaiset low hanging fruits, niin siellä niitä on aika helposti nähtävissä. Eli kun saadaan se data vähän virtaamaan paremmin sieltä kiinteistöistä, päästään käsiksi siihen, että miten niitä tiloja ja rakennuksia oikeasti käytetään reaaliaikassa, mikä se ihmisten fiilis ja mieltymys siellä tiloissa on. Saadaan siihen rinnalle ennusteita esimerkiksi tulevasta energiahintojen kehityksestä ja säästä ja niin edelleen, niin ihan varmasti me pystytään kehittämään sitä johtamista täsmälleen oikeaan suuntaan. Sitten itse tässä perusrakentamisessa
sielläkin jo tapahtuu, näillä kummallakin alallahan sinänsä jo tapahtuukin asioita. Jos meitä ajatellaan, niin puhutaan paljon tällaista suunnittelun automaatiosta, jonka itse näen pelkästään niin kuin positiivisena asiana. Eli saataisiin niitä ehkä vähän tylsempiä, rutiininomaisia hommia siirrettyä koneiden ja softien tehtäväksi. Asiantuntijat pystyisivät keskittymään sellaiseen aitoon asiantuntijatyöhön. Varmaankin robotiikka, tällainen modulaarisuus, esivalmistaminen, paljon pois sieltä työmaalta tekemistä tehtaisiin kattojen alla ja niin edelleen. Aikatauluvälkkö jo punaisena. Mutta itse asia on hieno seminaari. Mun mielestä meillä on tosi kiva ohjelma, loistavia puhuvia. Ja totta kai kirsikkana kakun päälle aivan fantastinen yleisö. Tervetuloa tänne seminaariin. Ensin puhutaan varmaan siitä varsinaisesta älystä, eli sitä mitä tuolta korvien välistä löytyy. Ja sitten puhutaan tekoälystä ja konepuolesta. Ja sitten välissä aina granulaiset esittelee vähän asioita, mitä meillä on tämän asian tiimoilta tehnyt. Ja eikö meillä ole jotain muutakin hauskaa stressitasojen mittauksia ja muita oheisohjelmaa. Susanna kertoo siitä tarkemmin. Oikein mukavaa seminaariaamupäivää kaikille. Toivottavasti nautitte hyvästä ohjelmasta. Ja olkaa aktiivisia, kysykää, laittakaa meidän asiantuntijat ja puhujat vastaamaan teidän haastaviin kysymyksiin, niin saadaan tästä sellainen mukava interaktiivinen tapahtuma. Tervetuloa, mennään eteenpäin. Susanna, ole hyvä.